Hyvää huomenta täältä Videospacein toimituksesta. Se ei ole nelosolutta tällä kertaa, vaan se on teetä. Heräsin tuossa 7 aikaa vähän aikaisemmin, on siis sunnuntai-aamu. Ja tarkoitus meillä on tänään mennä tuonne Hämeenlinnaan kuvaamaan vähän hikisten leffanörttien seuraavaa seasonia. Mä en muista, mikä seasonin numero se olisi tällä kertaa, mutta aihehan meillä on tänään. Enpäs kerrokaan, sen te näette sitten myöhemmin. Mutta sinne mennään tosiaan Hämeenlinnaan nyt Karon ja Raulin kanssa vähän kuvaamaan. Mutta tässä on vähän aikaa ennen kuin mun juna lähtee, niin mä ajattelin kuule unboxata tässä teidän iloksenne yhden laatikon, koska niin kun edellinen laatikko tosiaan on kaapattu tässä. Mulla on hirveä drive nyt tässä unboxaamisen kanssa. Ja siihen on hyvä asia. Mutta mennään nyt, etten myöhästä junasta, niin mennään sitten katsomaan, mitä laatikoissa on. Oi. Last game, viimeinen ottelu. Barium videon paskahousu julkaisu, joku jenkkifutisfilmi. Tää mulla varmaan joskus olikin jo aikaisemmin. Mä oon tonne mun näkyy tuo ylhäällä toi luukku, niin siellä on mulla pussillinen videoita. Mä joskus, mitä mä sain, mä hautasin niitä videoita tonne ullakolle. Ja siellä on varmaan tämäkin paskakasa, arvoton paskakasa. En jaksa siitä puhua yhtään sen enempää, puhuin jo siitä ihan tarpeeksi. Samalla meiningillä jatketaan The Quiller Memorandum, kuolema silmästä silmään. Tää on ilmeisesti joku agenttihomma tai joku semmonen vilmi. Quillerin henki ei ole minkään arvoinen, kun hän saa vaarallisen keikan Berliiniin, Euroopan vakojen päämajaan, no niin. Ja jälleen kerran Barium video, siis niin kuin, ja joku brittiläinen Rank Movies julkaisu, eli brittielokuva. Nämä Barium videot, niin kuin, se on niin kuin jännä julkaisija, että siis ne on julkaissut ihan vitusti filmejä. Se on ilmeisesti joku MTV, siis kolmosen niin kuin joku sivulahka. Koska täällä näkyy aina tämä MTV-logo. Nämä on paljon julkaissut filmejä kyllä, mutta niin kuin, kyllä se on välillä semmoista kyllä tusina potaskaa kyllä. Ja näitä löytyy kirpparit väärällään kyllä, näitä kurakökköjä. Mennään sitten eteenpäin. My Champion, no niin, Barium video, tämmönen urheiluelokuva. Se mikä tästä tekee erikoisen, tää on japanilainen filmi, missä näyttelee Chris Mitchum. Chris Mitchumhan on tunnettu näistä B-luokan action-elokuvista, joita tehtailtiin Indonesiassa ja Filippiineillä. Chris Mitchum on kyllä niissä kova jätkä. Mä veikkaan, tässä se ei kyllä tapa ketään tässä japanilaisessa maratonielokuvassa. Hyh, sanon minä. Accident. Kuolema kulkee kiekko kaukalossa. No niin. Kaikkihan tietää, kuinka paljon mä jääkiekosta pidän kyllä. Että tää on tämmönen joku jääkiekkoaiheinen dekkari ilmeisesti. Tyypillinen talvipäivä tyypillisessä kaupungissa, jossa ollaan kiinnostuneita jääkiekossa. Well, not this cat, let me tell you, not this buddy boy. Satimessa, no niin, tää näyttää astetta jännittävämmältä ja tää on VCL-julkaisu, että mikähän filmi tässä on kyseessä. Rakastaa vai tappaa, vangitseva kertomus eristäytyneestä, häiriintyneestä nuoresta miehestä ja yksinäisestä nuoresta naisesta. Huolella suunniteltu kaappaus muuttuu kuumaksi rakkaudeksi päätteen kohtalokkaasti. Onkohan tässä tämmönen joku Helsinki-syndrooma juttu meneillään, voi olla. No palataan sitten Barium filmeihin taas. Murhaaja iskee selkään. No niin, tää on astetta kiinnostavan näköinen kansi kyllä tämmönen. Early Frost, tää on ilmeisesti joku tämmönen 70-luvun, 80-luvun. Siis nää yleensä nää voi olla tämmösiä niinku TV-elokuvia tai muuten vaan halpiksi. Ja semmosia niinku, siis tosi tusinakamaa, missä niinku. No on siellä muutama hyväkin. Esimerkiksi tuolla, jos suoraan tuosta, jos nyt erotatte mitään, tää on tällä Unboxer Visionilla, tällä tuplavisionilla, tällä mä en pysty zoomaan, mutta suoraan edessä siellähän on Barium videolta, siinä näkyy Verta ja Lyijö ja Mafia Pomo. Ne on näitä krimihommia, ne taitaa olla kyllä astetta harvinaisempia Barium videolta. Mutta nyrkkisääntönä on se, että, niin kun, että ne ei ole mikään, tää ei ole mikään kauhean mielenkiintoinen julkaisija kyllä. No siksi mulla onneksi on näitä tässä laatikossa ihan vitusti Barium video.
Tohtorin omatunto, Victoria Principal, Dallasin Pamela uudessa huippuosassaan. No niin, eli tästä jo voidaan päätellä, tämä on jo varmaan joku TV-elokuva. Riittyykään muuten tämä Barium-videon fetissi TV-elokuviin siitä, että tämä on niin kuin MTV joku pulaat. Voi olla, että ne on saanut niin kuin ulkomailta, niin kuin ne on näyttänyt ensisijä kanavalta. Ui, ui, vitse, vittu, pistetään näitä ihan vitu hyviä filmejä, pistetään näitä videovuokraamaan. Kaikki vuokraa niin vitusti. Niin ne on varmaan Barium-videolla ajattelut, mutta niin kuin guess what? It was a mistake. The Hunted metsästetty. No niin, tää on kans Barium videosysteemi. Joo. Charles Nauman, kuka helvetti se on. Oli karmima munaus panna Johnny vankilaan, mutta he tekivät sen ja maksavat kalliisti virheestä. Johnny ei ollut mikään välkki, mutta ei myöskään hölmökään. Bla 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 bla. Joo. Koittakaa kestää. Number one voittaja. Ja vittu, tässä on myös semmoinen filmi, mikä on mulla tuolla, niin kuin tuolla saatana ullakolla piilossa, kyllä. Näyttää niin tylsältä. Okei, tossa on toi Mel Smith, on kyllä. Joo, se on hyvä. Ja sitten Bob Geldof esittää, mutta niin kuin, en tiedä siitä. Varmaan ihan paskaa saatana. Ei vittu. Huhhuh. Lee Remick, kielletty kosketus. Touch me not. Murhaaja valloillaan kansainvälisten vakoilijan keskuudessa. No eikö tämä just tämä samanlainen vakoilufilmi oli tuossa jo aikaisemmin? Korkea jännitystä, kauhua ja rajoja ja taka-ajoja kansainvälisten vakoilijan maailmassa, jossa on kaikki keinot luvallisia. No niin, edes takakannen kirjoittaja äijä ei ole kauheasti niin kuin viittinyt keskittyä tuohon. Enkä syytä häntä. Ja sitten nuori huimapää. VCL siis, anteeksi korjaan, joo, toinen jälleen kerran aika tylsä julkaisija. Tää on joku stunttiäijä ilmeisesti, niin kuin kertoo jostain stunttimiehestä, joka tekee kaikkea huimia stuntteja. Voi vittu, mennään eteenpäin. Sitten tässä on Sex Channelilta, Mellakka tyttökodissa. No niin, Sex Channelillähän on tyypistä tämmönen ruututausta. Mutta niin kuin, mä en kyllä luule, että esimerkiksi tää Mellakka tyttökodissa on kauhean sex-filmi. Että ne on varmaan niin kuin ottanut tämän Sex Channelin, joka on niin kuin ilmeisesti Magnum Video kautta Kalsor Video, joku tämmöinen sivutavaramerkki, niin ne on ottanut tämän varmaan Sex Channelin ohjelmistoon sen takia, että koska tässä ollaan tyttökodissa, niin totta kai tämä on helppo markkinoida niin kuin sadettakki väelle silleen, että tämä on tämmöinen tyttökotifilmi, täällä on kato, paljon tyttöjä on täällä, niin kuin ne käy suihkussa ja sillä lailla, mutta niin kuin mä vähän veikkaan, että tämä ei ole semmoinen. Mikäs tämän nimi oli? Randall on. Randall. You were gonna leave without saying goodbye? No niin, hellyinen hetket. Torn Emi. Ei ku, tää on joku VCL taas. Victoria Veronica Hamel Hill Street Bluesista. Polttavan ajankohtaisessa sensaatiossa. Ja taas niinku jälleen kerran voi päätellä tuosta Hill Street Bluesista, että tässä on kyseessä taas tämmönen TV-filmi. Ei mitenkään kiinnostava. Ei, mä en jaksa niinku mitään sanoa tosta. Oho, ja Highway 5, tuhon valtatie. Lumoavan kaunis kesäpäivä voi muuttua veriseksi, paukkuvaksi, painajaiseksi. No niin, olisiko tää sitten joku kunnon filmi? Kertokaas mulle, kuulkaas, videon katsojat, mikä on Highway 5, tuhon valtatie. Ilmeisesti tämä kertoo jostain Los Angelesin suuresta liikenneonnettomuudesta. Niin kuin, miten siitä voi saada niin kuin mielenkiintoisen leffa? No siis tää on varmaan oltava joku 70-luvun, niin 70-luvullahan tehtäiltiin paljon näitä katastrofielokuvia. Kuka tiestää, saattaa olla niin kuin kalkkuna arvoiltaan sun muilta ehkä jopa kiinnostava filmi. Kertokaa mulle Highway 5. Sitten meillä on tätä. Nyt on, kuulkaa, otetaan nämä kolme yhteiskäsittelyä. Hanna D., tyttö huumekadulta. Kristiina. Tääkin on jostain huumekadulta. Hän tarvitsee sukunimen heti. Hänen etunimensä on Kristiina. Ja hän oli luotu kuin unelma. Hän oli hengenvaaralla ja häntä ei karta mikään rahan edestä. Mutta sitten Christiane F., tyttö huumekadulta. Eli siis näähän on näitä jotain filmejä. Siis näissä on samankaltaiset nimet ja nämä on hyvin helvetti. Onpa näästi kuva takakannassa. Eli tämä ruiskuttaa heroiinia ilmeisesti niin kuin ikeniin tai jotain. Mutta siis ilmeisesti Hanna D. ja Christiane F., ne on jotenkin sukulaiselokuvia. Kertokaa mulle siitäkin, koska niin kun, mä oon kuullut nämä nimet kyllä, mutta niin kun, mä en osaa sanoa, mä en ole ikinä nähnyt. Ja
Näistä, nämä on ilmeisesti, onko nämä niin länsisaksalaisia filmejä tai jotain, mutta niin kuin, tämä on Magna-filmin julkaisu ja tämä on yllätys, yllätys, Barin videon julkaisema. Joo, onko, alkaa huumejengin keskuudessa ja vaipuu jopa niin syvälle, että alkaa myydä itseään. Onko nuoren tytön elämä nyt pilalla vai löytyykö paluu? Tämä on huikeasti niin kuin, tämä Magna-video, ne on kyllä niin kuin, tietänyt, miten markkinoidaan. Eli siis pelkkää eksploitaatio niin kuin, herskan vedosta. Ja mitä tässä kuvassa tapahtuu, en tiedä. No ei mitään kauhean kivaa kyllä. Joo, Magna-filmi osaa markkinoida. Barium-videon kaverit ei. Joo, mä en tiedä, siis olis tää jotain sukua sille, en tiedä. Nimen päätellä joo, mutta niin kuin, voi olla, että ei. Voi olla, että mä oon. Puhun jälleen kerran taas paskaa. Sitä minä osaan tehdä. Loistavasti. Sitten meillä oli vielä yksi leffa tässä laatikossa. Jos Don Juan olisi nainen. No niin. Birgitte Bardot. Tämä on ilmeisesti jopa niinku oikea elokuva, eikä mikään TV-paska. K-18 on lätkästy ikärajaksi tähän. Joo, tämä on ilmeisesti joku Castle Communicationin julkaisema eroottinen elokuva. Joo. Ehkäpä saattaa, veikkaanpa, että tässä on kyseessä joku erottinen komedia. Kyllä, nimestä voisi näin päätellä. Joo, semmosia. Tää oli kyllä aika surkea laatikko, mutta onneksi sitä nyt ei varmaan, en varmasti paljon tästä maksanut, mutta niin kuin aikamoista sekundakamaa. Anteeksi siitä, toivottavasti. Mutta on tässä kyllä tässä on paljon hyviäkin laatikkoja tulossa. Elkeä huolehtiko. Supersäkki! No niin, paskat vittuu ja saatana, Hunter metsästäjä tilalle. Ui, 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 vittu. Nyt on kova filmi. Ja siis, tiedätkö mistä tietää, että tämä on kova filmi? No, etukannesta. Ai saatana, se on tommonen hyvin pitkäkätinen Terminator-tyylinen humanoinen, mikä pitelee avaruussoturia tai jotain, joka sitten ampuu sitä laaserilla käsivarteen tai jotain. Helikopteri Manhattan taustalla. Nainen, jolla on isot tissit, vaikka ne ei ole kyllä tosin paljaana, mutta on siellä armoa anelemassa maassa. Näin on hienot kannet tehty. Vittu, tää on siisti. Tää on siitä lähtien jo helvetin siisti. Eli kyseessähän on toi siis Mutant Hunt-niminen Tim Kincaidin ohjaama elokuva. Tim Kincaid on tehnyt hyviä filmiä muutamat. Ja mä puhun nyt Tim Kincaidin näistä New York Underground-ajoista, kun se teki tämmösiä niinku just kalkkuna elokuvia. Muun muassa Kova kakku, mikähän sen englanninkielen nimi oli, Gage Prison, Cage Heat tai jotain semmoista. Ja sitten oli Breeders, Terrorin maihin nousu. Ja sitten oli myöskin tämä loistavampi Hunter metsästäjä. Sitten on Occultist ja mitä kaikkea. Eli Tim Kincaidin elokuvat on aina niin kuin ihan vitun pienellä budjetilla tehty ja saatana huonosti näytelty ja saatana huonot erikoistehosteet. Ja pituus on hyvin lyhyt. Tämäkin oli muistaakseni alle 80 minuuttia. Mutta siis ne on hyviä kalkkuna-elokuvia. Minä pidän niistä kovasti. Miksi tämä oli supersäkissä? Niin sen takia oikeastaan, että siis tämä Hunter metsästä alkaa nykyään olemaan kyllä kohtalaisen harvinainen kela kyllä, että niin kuin monikaan, siis mä oon kyllä kysynyt, tai siis tiedän, että monikin varmaan tavoittelee tätä, ja siis ei tätä vaan niin kuin näy myynnissä kyllä niin kuin yhtään missään, että tämä on hävinnyt kyllä vähän off the radar. Tämä on VTC-videon julkaisema kasetti, ja tämä on tätä tämmöistä, miksähän mä sanoisin, tätä VTC-videon tämmöistä harmaakantista, missä on tämmöinen erilainen alapalkki. Ja samassa sarjassa on julkaistu myös tuo Breeders Terrorin maihin nousu, jota mulla ei ole, joskus mulla oli, ja mä olin niin tyhmä, että mä vein sen vaihtoon, koska se oli leikattu versio. Tää on taitaa olla leikkaamaton, tää Hunter metsästä. No anyway, mä vein sen vaihtoon, ja nykyään sekin on saatana harvinainen ja haluttu filmi. Mutta niin on kyllä Hunter metsästäjäkin, että jos joskus tulee vastaan, niin siis mikä tahansa elokuva, missä on tämmönen kansi, niin ottakaa ihmeessä käsiin. Mutta jos löydätte Hunter metsästäjän, niin teillä on kyllä todellista kultaa käsissänne.
Kyllä, Matt Riker on Hunter, metsästäjä, joka ei tunne armoja. Humanoidit ovat valloitteleet osan New York Citystä. New York Manhattanista on tullut painajaisten paikka, jossa tappamisesta on tullut huvi. Matt Riker ottaa vastaan tehtävän ja lupaa puhdistaa kaupungin terrorisoivista raakalaisista. Hän aloittaa odysseijansa Inferno Clubista, josta hakee mukaansa apua. He aloittavat armottoman takaajon ja metsästyksen, mutta he tietävät, että varsinainen tuhoamisen kohde, salaperäinen Zet, on viimein tulee hetki, jolloin lopullinen kaksintaistelu voi alkaa. Ai ai ai, parasta videoviihdettä, mitä voi rahalla saada. Tämähän on Jenkeissä julkaistu DVD:llä kyllä kanssa. Se oli joku Grindhouse Classic-sarja, löytyy se mulla tuolta hyllystä. En mä jaksa sitä hakea. No, uskokaa, että se on siellä. Niin se löytyy kyllä DVD:llä, kuten myös muutkin Tim Kincaidin elokuvat. Sittenhän myöhemmin 2000-luvulla Tim Kincaid on ilmeisesti ohjannut homo-elokuvia, mitä minä en ainakaan ole nähnyt, enkä haluakaan. Toisaalta jos ne olisi yhtä hauskoja kuin nämä, niin ehkä mä voisin homofilmiäkin katsoa. Miksei? Nämä on hyviä. Joo, semmonen Tim Kincaid-tarina. Ja tästä vielä kasetin löytymisestä. Joo, tässä nauhassa on P-merkintä, eli tarkoittaa sitä, että se on vanhan Tampereen elokuva-aitan poistolaatikosta saatu, löydetty, ja todennäköisesti hinta on ollut korkeat 10 markkaa. No, kasetin kunto ei kyllä niin kuin päätä huimaa, että siis jostain syystä nämä VTC, tämmöiset harmaakantiset toisenlaisella takakansitekstillä, vai mitä mä sanoin, niin nämäkin on aika paskoja välillä. Joo, ja siis syykin löytyy tästä, tämä on taas Germany Agfa S, tai no joo, SHGX, on, ne on kyllä parempia kasetteja, mutta siis tää on kyllä, on kulunut kasetti, että hädin tuskin sain kaapattua, ja vai, muistankohan mä väärin, mutta niin kuin, joo, ei semmonen, että mitä kehtais eteenpäin myydä sitten, niin täytyypä katsoa, koska nauha on jäänyt tohon kohtaan, eli se voi ehkä tarkoittaa sitä, että mä en ole kaapannut edes siitä, voi olla, että tätä ei edes pysty kaappaan, se on kyllä tosi sääli. Ja vastaavasta sarjasta mulla löytyy myös toi sanos nyt viesti vihollisille. Se on niin ruotoinen kasetti kanssa, että sitä ei saa kaapattua. Ja siis oon ymmärtänyt, että samassa sarjassa myös Kuoleman armeija, eli Neon Maniacs on julkaistu. Jos jollain sattuu katsojista olevaan Neon Maniacs, suomalainen VTC-videon kasetti, niin myykää se minulle välittömästi. Samoin kuin Breeders, Terrorin maihin nousu. Mä kaipaan sitä taas uudestaan hylly. Jees. Tämmöistä tällä kertaa. Mun täytyy nyt lähteä valmistautumaan kohta junaan nousemiseen ja hikisten leffanörttien kuvaamiseen. Kiitoksia seurasta. Muistakaa tykätä, jakaa videoita ja muistakaa mennä videospace.fi lukee tässä alhaalla. Menkää sinne ja tsiikakkaa. Nämä kaikki kannet löytyy sieltä tai tulee ainakin löytymään sieltä vähän ajan päästä. Paljon kaikkea mukavaa. Yes. All right. Palata. Moro.